Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Kävin koeajamassa Polestar 2 jo puolitoista vuotta sitten Keski-Euroopan harmaatuontiautolla kesäkelissä. Silloin mieleen jäi hyvä suorituskyky, ajettavuus, hurja hinta ja kova kulutus. Onko softapäivitysten myötä kulutus saatu kuriin? Onko hinta laskenut? Millainen Polestar on talviautona? Ja miten pelkällä etuvedolla pärjää lumisella mökkitiellä? Polestar on Volvon omistama sähköautobrändi ja jakaa saman tekniikan ja CMA-pohjalevyn Volvon XC40 sähköauton kanssa. CMA-pohjalevy on suunniteltu myös polttomoottoreita silmällä pitäen, joten siinä on vielä tunkkaisia tuulahduksia menneen polttomoottorimaailman kainalokarvopöheiköistä. Korimalli on viisiovinen liftback. Eli takakontin luukku aukeaa isosti ja selkeä 405 litran tavaratila on hyvin käytettävissä ja saatavilla. Lattian alta paljastuu vielä hyvän kokoinen lisätila. Ulkoisesti Polestar 2 on maskuliininen. Keula ja perä ovat korkeat, rengaskoko on suuri, auton kylkiprofiili on hyvin sopusuhtainen. Yksi hienoista ominaisuuksista on kunnolliset jämerät ovet ja ikkunoissa kehykset, jotka toimivat Pohjolan talvessa paremmin kuin muodikkaat ja pientä ilmanvastusta tavoittelevat karmittomat ovet ja piilokahvat. Etuvaloista löytyy Thorin vasaraa ja paremmissa ajovaloissa on mainiot matriisipitkät, jotka toimii kuin ajatus valaisten hyvin tien reunat silloinkin, kun tiellä on muuta liikennettä. Takavalopaneeli on koko auton levyinen ja perän lumeentumisesta huolimatta näkyy hyvin. Valot on siis kaikin puolin huippuluokkaa. Etupenkille istuminen vaatii myös pientä pujottelua, mutta kun sinne pääsee, niin siellä kyllä viihtyy. Penkissä on hyvät säädöt, etureunan korkeussäätöä ja sivutukea saisi olla vielä hieman enemmän. En tiedä, onko tunnelma aavistuksen klaustrofobinen vai turvallisen pesämäinen. Pitkäjalkaisen kuskin kaasujalan polvi hieman häiriintyy keskikonsolista ja manstretchingille ei jää tilaa. Kardaanitunneli periytyy XC40 pohjalevystä, eli pohjalevy on polttomoottoriauton kainalokarvoja ja haukkaa käytännössä takapenkin keskipaikan jalkatilan kokonaan. Vaalealla nahkasisustalla takapenkki vaikuttaa hieman tilavammalta. Takapenkki on lyhyestä akselivälistä johtuen pieni, sisälle pääseminen pienestä ovesta on 190-selle notkeutta vaativa toimenpide. Takapenkin tilat jää jopa Tesla Model 3:sta ahtaammaksi, vaikka istuma-asento onkin pystympi. Frankki löytyy ja on 35 litraa ja sinne säilyy harvemmin tarvittavat latauskaapelit. Takapenkin selkänojasta löytyy näppärä suksiluukku, tosin sukset tulee silloin keskikonsolin päälle. Vetokoukku on Polestarinkin saatavana ja jarrullisen kärryn maksimipaino on 1500 kiloa, joten kohtuullista kiimaliiteriä saa hinailla, kunhan yhdistelmämassaan riittävä pikku-e-kortti löytyy. Sähköautojen oma massa menee polttiksia isommaksi ja samalla vaunulla 3500 kilon yhdistelmäpaino ylittyy helposti. Sivulle avautuva latausluukku kerää ulkosalla latauksen aikana tehokkaasti lunta ja ihmetyttää, miksi vain Teslassa luukku aukeaa ylöspäin muodostaen edes pienen suojaavan lipan. Pohjoismaisissa autoissa voisi ajatella myös lämmitettävää latausluukkua.
Kaikenlaiset lisätarvikkeet luukun suojaksi ovat ratkaisuja ongelmaan, jota ei pitäisi olla. Puhtaalla tiellä autopilotilla auto huojuu kaistalla sivusuunnassa sen verran paljon, ettei liukkalla talvikelillä sitä aina uskalla käyttää. Polestarin neli- ja etuvetoa voisi verrata teräsmieheen ja Clark Kenttiin. Molemmat on yhtä komeita, mutta nelikolla on supervoimia. Karvalakkimallin Polestar on etuvetoinen. Syy etuvetoon tulee arvatenkin polttomoottorialustasta, jossa painava moottori ja vaihteisto on aina edessä ja auton painojakauma on suunniteltu sen mukaan. Jos samalle alustalle olisi tehty takavetosähköauto, suuri osa painosta olisi taka-akselilla ja auto olisi ollut luultavasti mahdoton ajettava. Siksi arvelen, että tässä on päädytty etuvetoon. Takaveto olisi muuten edullisempi, koska vetonivelet on hieman yksinkertaisemmat ja kiihdyttäessä painonsiirtymä tulee aina takarenkaille. Näin renkaiden tekemä työ jakautuisi tasaisemmin molemmille akseleille. Etuvetoisessa eturenkaat joutuvat tekemään suurimman osan työstä jarrutuksissa, kiihdytyksissä ja ohjauksessa. Nelivedon etenemiskyky testattiin 15 asteen lumisessa mäessä ja perusajomoodilla liikkeelle lähtö oli nelivedolla naurettavan helppoa eteen ja taaksepäin. Sportmodella lähtö oli vielä reippaasti hauskempi. Etuveto sen sijaan jumiintui helposti loivaankin mäkeen ja jos vauhti pedaalia painaa varomattomasti. Varovainen lähteminen etuvedolla on oleellista, jotta pito säilyy. Luistonesto on perusasetuksilla salliva ja saattaa jopa pelästyttää esimerkiksi Volkswagenin ID:n holhoavaan tyylin tottuneen. Sportmodella sallitaan vieläkin leveämpää nelipyöräluisua. Kaasun reippaampi painallus saa auton ensin puskemaan ja sitten yliohjautumaan. Talvikelissä neliveto Polestar on oikein nautinnollinen ajettava. Polestar 2 on ajajan auto. Tässä nelivetomallissa on vielä plus 50 kW tehopäivitys, jonka kanssa tehoa on yhteensä 476 hevosvoimaa, 680 Nm, kiihtyvyys 0-100 4,4 sekuntia. Hintaa päivityksellä on 1000 euroa. Etuvetoisessa on vastaavasti 231 hevosvoimaa ja kiihtyvyys vaatimattomampi, aivan riittävä 7,4 sekunnin kiihtyvyydellä. Käyttöliittymä on suht selkeä ja yksinkertainen, ei nyt ihan senioripuhelintasoa, mutta isoja painikkeita on helppo käyttää epätasaisemmallakin tiellä. Lisää prosessointitehoa infotainmenttiin toivoisi lisää, koska välillä ruutu jää miettimään hipaisujen jälkeen. Android-pohjainen käyttöliittymä mahdollistaa appien lisäämisen ja kustomoinnin ja esimerkiksi navigointi on Android-puhelimista tuttu Google Maps. Englanninkielisillä äänekomennoilla voi tehdä vaikka Google-hakuja. Who is president of Finland? The president of Finland is Sauli Niinistö. Tiinas, kuulitte. Ja sitten se kulutus. Onko ohjelmistopäivitykset saaneet kovan kulutuksen laskemaan? Tämä koeajo sattui nelivedolla noin miinus 10 pakkasasteen viikonloppuun, joten kylmä ilma lisäsi kulutusta sisätilojen lämmityksen vuoksi. Etuvedolla koeajo oli nollan tuntumassa ja autossa oli myös ilmalämpöpumppu. Eli keskimäärin vajaavetoinen ilmalämpöpumpulla varustettu Polestar 2 kuluttaa talvikelissä muutaman kilowattitunnin vähemmän satasella, eli 5-10%. Molempien kulutus alle 10 kilometrin pätkäajossa talvikelissä on 30 kilowattitunnin nurkilla. Saattaa olla, että puolentoista vuoden takaisiin lukemiin on tullut aavistuksen parannusta, mutta verrattuna esimerkiksi Teslaan Polestar on vastaavilla keleillä noin kolmanneksen ahnaampi. Osaltaan tämä johtuu tyypästä keulasta ja perästä, korkeasta ja ei kovin virtaviivaisesta korista. Kova kulutus tarkoittaa 30% pidempiä latausaikoja niin kotona kuin pikalatureillakin. Perinneautossa 30% suurempi kulutus olisi myös taloudellisesti katastrofi, mutta sähköautoissa kotilatauksella vain noin euron enemmän satasta kohti. Kaksikymmentuumaiset vanteet keräävät lunta tehokkaasti aiheuttaen ravistusta ja tärinää. Kaukosäätöavain on kertakäyttöisen ja halvan näköinen eikä painikkeiden symboleja meinaa hämärässä erottaa lainkaan.
Ajaminen ja käyttökokemus on lähes Teslan tasolla, eikä esimerkiksi autoa tarvitse erikseen käynnistellä tai tehdä lähtöproseduureja, kuten monissa perinneautoissa. Myös yhdellä polkimella ajaminen onnistuu täydellisesti Polestarilla, ja asetukset on käyttäjäkohtaiset ja kuljettaja tunnistetaan avaimesta tai puhelimesta. Pieni ärsyttävyys on, että ilmastointilaite ja radio sammuu aina, kun kuski nousee penkiltä pois. Esimerkiksi ikkunoiden skrabaamisen ajaksi pitää kytkeä valikoista taukoilmastointi. Latausnopeudet on talvikelissäkin onneksi hyvät, kunhan laittaa navigaattoriin laturin kohteeksi. Esilämmitettyyn akkuun tuli varausta 10 asteen pakkasella 120 kW vauhdilla, mikä on mainio tulos. Kylmään akkuun ilman esilämmitystä noin puolet hitaammin. Mistään ei voi kyllä olla varma, että esilämmitys on päällä, joten edes pieni ikoni olisi paikallaan. Ihmetyttää, miksi akun esilämmitystä ei voisi laittaa painikkeeksi, jolla lämmitys kytkeytyy esimerkiksi 30 minuutin ajaksi päälle. Yhtään softabugia en koeajon viikonloppujen aikana huomannut kummassakaan autossa, mutta pari vikailmoitusta lähinnä pöllyävän lumen vuoksi tuli takajarrujen anturista, parkkitutkista ja ulkoinen äänigeneraattori ilmoitteli myöskin viasta. Hieman yllättävää, että ruotsalainen Polestar menee näin sekaisin lumesta. Kotilataus on maksimissaan 11 kW ja kolmivaiheen lataus on suositeltavaa, koska auton mukana tulevalla 10 amperin latauslaitteella ei meinaa edes viikonlopun aikana saada akkua täyteen. Hinta alkaa etuvetomallissa 44 900 ja nelivedossa 54 000 euroa, joten hinnoittelu on hyvin kilpailukykyinen ja kilpailijoita on tehokkaamman 408 hevosvoiman nelivedon osalta jopa houkutteleva. Tosin varusteiden osalta hinta pompsahtaa äkkiä 10 tonnin, koska tarjolla on vain 2 varustepakettia. Jos haluaa matriisivalot, ajoavustimen, paremmat penkit ja puhelimen langattoman latauksen, pitää ottaa molemmat varustepaketit. Toisaalta vähäiset valinnat yksinkertaistaa tilausprosessia, joka tapahtuu netissä. Designin puolesta Polestar 2 on katuuskottava kaupunkiauto nelivedon ja ajo-ominaisuuksien puolesta mahtava myös talvisella mökkitiellä. Polestar iskeytyy ainakin omalla kohdallani sähköautosuosikkeen top 5:een uskottavan olemuksen, nelivedon mahtavan ajettavuuden, hyvän pikalatausnopeuden, selkeän käyttöliittymän ja 1500 kilon vetokyvyn ansiosta. Nelistävä Polestar saattaa ottaa omalla listallani talviautosuosikin paikan. Polestar 2 on viikinkien valinta Pohjolan talveen. Ja jos kärryveto tai talvimökkeily kuuluu elämään, niin vahva suositus nelivedolle. Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Harkitse vakavasti kanavan tilaamista. Lisää sähköautovideoita on tulossa.